Mä olen alun perin täällä silloin opiskeluaikana harjoittelussa. Saanut hyvän vastaanoton ja jäänyt keikkailemaan. Ja tää on ollut semmonen helppo paikka palata. Mä tykkään mun työstäni sairaanhoitajana siitä työn monipuolisuudesta. Keravalla jotenkin natsasi tää homma, että vastasi niitä minun arvoja. Etenkin vastavalmistuneelle sairaanhoitajalle siitä hyvä paikka, että pääsee hyvin opettelemaan semmoisia perustaitoja. Meillä on upea moniammatillinen tiimi, josta saa tukea. Sun on työntekijänä niin kuin mahdollisuus vaikuttaa siihen sun omaan työhön ja myöskin niin kuin sun työyhteisön asioihin. Kerava on panostanut työnantajana valtavasti siihen meidän työvälineistöön ja liikkumiseen, kulkemiseen, työn helpottamiseen. Hoivakodissa pääset työskentelemään asiantuntijan roolissa yhdessä mahtavan työyhteisön kanssa. Työ kotihoidossa kaiken kaikkiaan on itsenäistä, niin lähihoitajilla kuin sairaanhoitajillakin. Ja nimenomaan työ ei käy tylsäksi, koska ihmisestä otetaan sillä lailla kokonaisvaltainen koppi. Kerava on semmoinen sopivan kokoinen kaupunki. Täällä on kaikki lähellä. Täällä on helppo ihmisen hengittää. Keravalla on hyvä olla.